No niin, se olisi hyvää iltaa. Ilta-aika ei nyt ihan kovin iltaa vielä. On se vähän yli 6 jo kello, tai sanotaan 16 yli, vartin yli minuuttia sinne sun tänne, että vartin yli 16 yli 6 illalla. Ja... hyvin on mennyt päivä, tuossa vähän nyt on sateista ollut, että muuten mennyt ihan mukavasti ja nyt ei onneksi tuu vettä. Joo, käykää ihmeessä katsele niitä Niilo 22 fanituotteita, mitä löytyy ja mielenkiinnosta tein itsekin yhden ostoksen, fanituoteostoksen. Ja pistin itsellekin, ostin itse tollasen itselle tommosen testin ihan kokeilumielessä, että minkälainen on, ikinä en tiedä minkälainen on pullo. Tommonen pullo. Ja tollasella lokolla tilasin itsellekin tosta fanituotepullo. Nyt on fanituotepullo tilattuna tossa tämmönen juomapullo. Tollasella lokolla. Niillä on 22 nimellä tollainen. On sitten tehty itsekin pieni ostos siihen sitten tänään. Että katsotaan minkälainen tuote on sitten. Tämä esittelen sen sitten videolla, kun se tulee meikäläisille toi tuotemme. Minkälainen fanituote on, onko hyvä vai huono, niin saa siitä sitten arvion sitten. Ja tämmönen tapaus, eikä se sen ihmeempää tapahtunut meikäläisenä tässä, että ihan rauhallisesti ollut tossa ja nyt ei ole jaksanut pelatakaan mitään. Tuommoista, niin katsotaan miten tää loppuilta tässä menee mukavasti ja käykää nyt ihmeessä sieltä tilailemassa. Ja täytyy nyt katsoa sitten, millä saataisiin niitä muitakin niitä sanontoja sitten näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän sanonta ja kaikkia muita hauskoja, että kun tuolla peintillä yrittää tehdä sen, niin sitten se tulee semmoisen hiirenpaskan kokoiseksi se teksti, paitaan teksti. Sitä ei saa semmoiseksi isoksi, niin kuin tässäkin on näitä, tässä on näitä tekstiä näin isolla, nämäkin tekstit tässä vaihdossa, kans tällaisella isolla, niin ne tulee semmoiseksi ihan hiirenpaskan kokoiseksi, kun ei se onnistu, ei se peintti ei ole hyvä, mulla ei semmoista hyvää piirustusohjelmaa ei ole, millä pystyisi muuttaa sen tekstin sellaiseksi isoksi. Että saataisiin siitä sitten semmoinen iso teksti, niin se olisi hyvä, kun olisi semmoinen iso teksti. Ja sitten se voisi vähän muuttaa tietyn kokoiseksi, niin saataisiin iso teksti, ettei se ole semmoinen ihan hiirenpaisto. Ja täytyy suunnassa katsota, mitä siinä lukee paidassa. Tämmöinen tapaus. Niin saataisiin niitä kaikkia hauskoja sanontoja sitten 5x5, princess ja kaikkia tällaisia hauskoja juttuja, mitä on heittänyt sitten. Että on! Sekin olisi aika hyvä saada sitten isolla. On! Niin. Tämmöstä. Mutta katsotaan, miten toi lähtee pyöriin toi fanihomma, fanituotesysteemi tossa. Ei mulla sen kummempaa. Niin. Täytyy taas katsella, miten se lähtee eteenpäin. Ei mulla sen kummempaa ollut, että ei muuta kuin menkää ihmiset siikailee, mitä fanituotta löytyy ja tämmöstä. Kyllä sieltä löytyy sitten. Katsotaan mikä se, mä katson sen www.shop.speedy. Otan sen. Mistäs mä sen nyt näen sitten paremmin? No tosta mä sen nyt pystyn näyttämään. Siinä on osoite. Tohon kun laittaa vielä Niilo 22, niin sit se on siinä. Siinä on osoite. Menkää tohon osoitteeseen. Tuolta löydätte fanituotteet sitten ja siellä vielä Niilo 22, niin tolla pääsette sinne tänne katselemaan fanituotteita. Mut ei tässä sen kummempaa, että näin tällaista niinku... tällä kertaa ja katellaan ja mitä tää ilta tästä vielä tuo tullessaan, niin ei mulla sen kummempaa. Katellaan ja näkyillään, niin miten tää
tiistai tästä etenee ja katsotaan mitä viikko tuo tullessaan, mutta mennään päivä kerrallaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hyvin on ihan kohtalaisesti päivä mennyt, sanotaan 3-5. Tai ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.